c'est ça, c'était pas pour ça. Ouais, c'est... Neil, where are you? Neil, what about the girl? Niin siis sitä silmämunaoveeksi sä meinasit. Mut joku juttu täskin nyt on pakko olla. Eikö tätä pysty ottaa tosta? Ei, en ainakaan saanut. Tähän ei, pystyy olla... Sinne voi laittaa ne sisustalot. Kumpi me tehdään ensi? Ei meillä ole toinen vasta. No, laita vaan se. Sä oot tyhjännyt pois sitä. Me tarvitaan vielä toinen. I think we're half a liver short. Puolikas maksa vielä tarvittaisi. Sä saadaan varmaan se toinen puolikas. Mutta eiks meillä ollut tuolla sisälläkin joku semmonen ryssäovi, mihin piti avaimella mennä? Ei, mun mielestä. Mun mielestä oli, koska se sanoi, että siihen tarvii se avaimen. Se oli siinä ekassa kerrassa. Niin, niin, no sieltä me käytiin hakea, se oli se laserhuone. Ai niin, mut olikin. Hyvin toimii muistia silleen. No se on se kulkotelo. Haluaisinkin pitää melkein taas jonkun näköisen pienen breikin. Nyt olisi vähän itseäni herätetty kahvikeittää. Joo, hei, haluatko sä lataa sun handgunin, niin mä pystyn antaa sun ehkä nää kudit. Ehkä. Tai sit sä annat mulle sen pulvon sieltä säilytykseen. No, niin, tuon sais painaa tota, sä voisit itekin. Ai sori, en mä kato taas tajunnut, että mä voin kajota sun. Mut combine, mitäs mä teen näistä? Exploding bottle vai firebomb vai... Mitä eroa niin loppupeleissä on? No toi polttaa ja toi räjähtää ja tossa on joku juttu. Mut et niinku toi... Nää varmaan toiset toimii toiseen ja toiset. Luulis et räjähdys ois niinku parempi. Mitä annan sen sulle? Toi laitti ihan keksipaketilta. Ei pysty kombainaan. Toi pystyy kombainaan. Mitä taas? Tuon siteen kanssa. Niin saa ne terveyssiteet. Sitä ei pysty tuon mainaa. Site. Joo. Tietää pieni reitti, että saa vähän. Kauan me mennään taa pelaa. En mä tiedä. Mutta tietääkö sitä kahvin vai en? No. Keitä, jos se sinua piristää? Kyllä se saattaa minua piristää. Mutta sit se ei ole sillä, että me etsi vetää pannun kahvia tuossa 5 minuuttia. Ja sit se ilmoittaa, että mua vähän väsyttää. Sit silleen, että mua ei enää. Silmät silleen niinku helvetti suurella. Tattarö, joo, kiva, niin tämä ei. Joo, no, ryökitauko ainakin.
joo, että ei te halua kuulla, kun me ruvetaan noin. Niin, mut JR yhteislauluja. Pyysin sitä, kun pelasin Tomb Raideriin, niin sitten siellä on niitä semmosia nuotiopaikkoja. JR tulee kitaran kanssa vetää nuotiolauluja siihen pojille, kun mä mökään tupakkaan. On meillä ollut ihan hauskoakin striimejä silleen, että jengi on ollut paljon paikalla ja oikeasti keskustelu on ollut aika vilkasta. Nyt ilmeisesti meidän katsojat haluaa antaa parastaan tuolla hiljaisuudella, kun on vieraita paikalla. Tämä on jopa ehkä yksi hiljaisimpia striimejä, mitä meillä on ollut. Paljon siellä on porukka? Kuusi. Miinus kaksi. Mä en vaan juoksen tälle, että mä ajattelen, että se on rauhassa päästyntään. Niin oliks tää nyt siinä silmämunapaikka taas? Joo. Mikä? No, hiukset menee tonne kuulokkeiden väliin semmoinen. Ei. Pitäisikö meidän huomenna tehdä silleen, että käydään hakemaan sun, sulle jo miksut ja me saadaan varmaan enemmän katsojia. Varmasti tulee paljon katsojia. Miksi se ei ole Live Gamersin bikini? No, tehdään sellaista. Sun pitää vaan käydä hakemassa. Tai sun pitää tulla shoppailemaan sopivat bikinit ja sit miten painatukset niin. Sieltä tulee joku. Vieläkö sieltä on joku tulos ihan selkeästi. Mä löysin varmaan joku paperilappusen. Taas on venäjäksi. Onko siis mitä olis niissä varmaan oikeesti sillä, että nyt varmaan selvittäisi jotain asiaa tuottavasti. Kyllä tänne tulee! Onks sulla joku vihulainis? Joo. Sä löit sen paiseen pois. Joo, sitä pitää matkaa ottaa ne sitten. Onko tää? Mä menet sinne. Mä menetin tänne. Mä löysin täältä punaisen heitä, kun mä en pysty kerää tätä, kun on niin paljon tavaraa. Otatko mä sen? Niin, mä heitän sille täältä. Sitten mä voin ottaa sen ja kombainaan noin. Jysähtääkään toi. Mistä löysit? Vai onko se oma palli? Ja just silleen niinku, että olen Devil 1V, heitä mulle pallo. Löysikö se pallo jostain? Löys. Onko se se oma pallo? Ei, meillä on ollut palloa mukaan. Mä sanoin, että mä löysin joku pallo, mutta mistä sä sen löysit? Soi, että jee, nyt pallatellaan. Kuitenkin kun ei sisällä pallotella. Ja vähän pallotellaan. Niin, ja sit sä tuot sen takaisin siihen. Ja oikein kuonolla heität sitä eteenpäin. Tää on kyllä fiksu koira, jos mitä. Mä pystyt pallottelemaan itses kanssa. Meille tuli pallottelustriimi tästä. Täällä on jossain kyllä salee vielä. Toi on joku räjähtävä kimmuri. Niin on, eli siitä päätellen meillä tulee joku iso joku. Joo, meidän pitäisi olla houkuteltua se tuolla lähellä ja sitten ampuu sen. Ei saamari, mitä hittoa? Se räjähti niinku uudestaan vielä. Mikä räjähti? Toi ruumis. Täällä on joku portaat alas. Varmaan pitää mennä sinne, koska nyt mä oon mennyt tästä ympäri. Niin, et sä oot löytänyt kaikki täältä, mitä on löydettävissä. Ainakin oikein. No mennään alas. Täällä on niin paljon tilaa. It's a butchery for killing livestock. How many freaking filet mignons do you have to make to produce this kind of blood? Jos sä haluat, mä heitän sulle sen pallon, se pitää olla vieressä.
tuijotat mua silleen, että no niin, laiskallukki, nousehan siitä heittämään palloa. Sitten taas niinku korvat pystyssä silleen tosi terhokkaasti häntä heille, ja sitten pallo. Oletko iloinen? Mä en kyllä uskalla mennä tuonne verilammikkoon. Joo, toi, siellä on kyllä kieltämättä jonkun verran verta. Pitäisikö siellä käydä? Täällä on kyllä laatikko aina. Shotten ammu. No, kus mäkin sitten. Tahriutuuks nää ees? Ei. Ei jäänyt yhtään housuihin verta. Sullakaan ei housuja. Niin joo. Täällä on kyllä joku ötökkä jossain. Niin on, no tossa on tota se ovi. Tuoltahan se tulee. Miten on tää tämmönen tosi iso, joka heittelee niitä kaikkia härpäkkeitä. Oi saatana! Nyt se juoksee päin. Mun taisi loppu pannuksi. Oi vitsi. Mun pitäisi yrittää saada tietysti tohon selkään heitettyä ehkä. Joo, joo, mä olin liian lähellä sitä räjähtävää tynnyriä. Ui hitsi, ei se kuollutkaan vielä. Apua. Missä sä nyt oot? Minne se jäi? Täällä on muuten sit tommonen crowbar mesta, mut hoidetaan tuo nyt pois. Missä se kuulaksemasta menee? Ensin. Mä en tiiä. Mä en löydä sitä. Läbö! Mä kuolis. Missä täällä olisi lisää niitä räjähtäviä tynnyrejä? Kuoli! Missä? Loistavaa. Siis mistä sä täältä semmosen löysit? Mä en niinku... Tossa oli yhden kulman kohdalla oli semmonen räjähtäviä tynnyrejä. Olisi vähän silpoussuun. Kumman puolella se muuten kävi? Tässä on niinku kaksi allasta tavallaan. Niin mitä kumman puolella? Niin, ja tätä... Mitä nyt tällä puolella vai sillä toisella puolella on erilainen? Toisella puolella. Nyt mä oon täällä toisella puolella. Jos mä niinku voi sanoa tolleen toiselle, niin ei varmaan selvittänyt sulle mitään, että millä puolella mä oon. Sillä mikä oli ensimmäinen puoli. Mitä hän häivittää? Haluaa, kun sun pitäisi pelailla. Tuo pallo tähän, niin mä heitän. Missä pallo? Missä se tippuu? Missä pallo, missä? Missä pallo? Pallo kädeksessä. No ei se ollut kadoksissa, sä oot ajaksen nostaa sitä. Ja sit vähän työnnetään kuonoille, että tulee lähemmin. Aha. Ja nyt siinä on kuule kahvikuppi siitä. Et sä vois siihen tulla mutustelemaan sitä palloa. Irti. Sä sait nyt lisätilaa sun rekkuun. Mä sain lisätilaa. Tiirikoin sinulle lisä. Voiko näitä mäiskiä? Tää on kyllä hassu koira. Sulla pitää heittää palloa sit sä jät siihen kuitenkin. Sori, mä jätin sut yksin nyt tutkimaan. Ei mitään. Et sä ois kuitenkaan tätä voinut kiirikoida. Ei. Mut mitä sit jos pelaa yksin? Ja sit sä niin pystyt vaihtaa hahmoa. Vähän, nyt mä hyppäsin vahingosta tänne. Joo, kun täältä ei sit pääse kuin yhdestä kohtaa ylös. Joo, molemmista päästä. Oliks täällä muuta? Tännekin päin. Itse tuijotat mua. No vaikee pelaa, kun sä joko nuolet tai sit sun tassut on mun käsissä. No niin. Tuijottaa. Niin. Hirveä. Ja niin täällä on tää ovi. Käydäänkö me siellä ovessa? Ei, oliks täälläkin portaat vielä alas? Löystyä jotain. Mulla on tosi paljon tilaa. Jee. Nyt mä oon ottaa kaikkia rompetta romua. Missä sitä toi? No jos me käydään se ovi ensin. Se, mitä täällä olisi? Täällä on ovi, joka mun pitää sorkkarautailla auki.
Okei, eli meillä tulee kiire tuon kanssa. Pitäisikö sun sorkkarauta olla se heti auki? Sä haluat pelaa sen sun kuonoksi. Tiedätkö, sulla on niin iso kuono, että se voi olla vaikea pelaa. Tiedän, että se vois haluut pelaa. Sä tykkäisit varmaan, jos sä vaan osaisit. Sulla puuttuu peukalo. Kun ihmisellä puhuu peukalo, niin on suunnitellut nää ohjaajat peukaloilla pelaamisen. Ei tässä. Se on nyt auki. Mutta tota... Ja nyt mennään sinne toiseen oveen, niin sitten meille tukkata, että minun tulee kiire tuon kautta. Ja jostain jotain hirveä laumaa kautta, niin minä olen päässyt. Nyt se voi hyökkää tolleen päälle, mutta sä oot jo... Minä on todella vaikeasti jääksi. Mun kädet ei riitä. Mikä tää sano? Joku kii. Eikö meidän pitää nyt vaan mennä sinne? No joo. Tai sit se avain on tarjossa piilossa. Veren seassa. Etsi avain verestä. Kaksi isoa verilammikkoa voi olla missä vaan. Se vaihtaa paikkaa ja virtauksien mukaan. No mitä se nyt tuli? Tää palu. Älä. Tässä on joku vipu, mutta tota, tarkastellaanko me vähän ensin? Niin täällä on tämmöset. Pääseekö näette? Ukko. Mulla on kahvit ja kautta. Ei sä tykännyt yhtään, kun mä heitin sen pallon sen niin kauas. Se vaan tuijottaa sitä palloa vai? Heitinkö liian pitkälle? Sä oot koira sun, pitäis tykkää sitten tää pitämään. No oot sä kyllä siis niinku... Sä oot niin raukkaparka, kun ei sua kukaan huomio. Hui! Oho! Mitähän ne päälle meni? En tiiä. Pitää varmaan juosta sieltä nopeasti. Mitä sä sanoo? Claire, don't, jotain, koska trust. Mä kuulin, että they are live tai jotain vastaavaa. Mä just pääsin tonne väliin silleen, että mä ajattelin tuottua. Joo. Pitää vissiin kumartuu. Vai oliks siin tota... On siin mun mielestä ihan joka korkeudella. Hyvin pelottavaa, mutta ihan vaatia tulee vielä yhtäkkiä yllättäen. Mm. Oho, nyt on vähän huonosta aiheesta. Nähtiisti. Joo. Sun vuoro. Tästä ei hyvä seuraa. No niin, käypä siitä. Tuliko niinku yön leikki hetki tänne? Niinku kissaa tulee ilta, että tuli. Mäkin haluaisin tutkia täällä vähän tätä, mitä tää näyttää. Mut pitääks siellä toisen niinku olla siellä Vipstaakin taas leikkimässä? Jos ton ottaa, niin siis lähtee käyntiin. No ei se musta ihan heti lähtenyt. Mut haluuks sä ottaa sen? Tosta ei pääse. Täältä reunasta on just... Mä pääsin silleen, että mä menin kyykkyyn. No täältä reunasta ainakin nähtyy. No näistä pääsee varmaan just kyykys. Kyykys. Mut näissä muissa mitään. Hei, nyt sä oot tulla vaaralliseen paikalle. Itse nyt sinne mene leikkimään pallon kanssa. Väännäpä sitä vipua. Mitä sit tapahtuu? Ei mitään. Sit varmaan saa lopetettua. Niin mä epäilen kans. Näissä on vissiin alhaalla. Joo. Ei tästä kyllä tapahtunut mitään. Hyvä. Tai mä en ainakaan huomannut. No nyt lähti liikkuu tommottain. Onpa kivää palloa. Mukustelet siitä kohta kuule meikäläisen reidenkin rikki samaan. Mun pelottaa noin sun hampaa, kun sä oot siinä sitten tiedät sä mukustelen. Eikö sit tapahtu? Eikö tää enää pysty enää? Mitä tähän sit tapahtu? No mut... Mut sun nyt oli se avain. Nyt on avain. Nyt täällä varmaan hirveästi kaikkea. Täällä on eri väristä. Olin punaisempaa. Niin. Eikä tänne tuu semmonen iso ukko taas.
Mennäänkö suoraan sille ovelle? Tää oli aika tutkittu myös tuolla. Mikähän peli se oli, missä pystyi menemään ton tapasiin piiloon? Jossain pystyi. Oliko se just se nelonen, missä sulla oli edelleen se akka messissä, mitä sun piti käskyttää siellä? Kyllä se oli, ja sit sille piti sanoa, että se on piiloon. Niin. Niin mä ainakin muistan. Mä en mä varmaan siellä edelleenkään nelonen. Piti semmonen muistus vauhassa. Oh. Vähän täällä tapahtuu. Something in the tank. Mitä on tää? Tuossa on portaa. Vittiks tota ottaa vaan vielä? No nyt tää lasi ei mene rikki. Mitä on? Au. Nyt kyllä semmonen koheltaja kapteeni. Pystyyks tolle masinalle tekee mitään? No siis siinä on joku mitä meidän pitää ottaa, mut siinä on jotain piikkejäkin hirveästi. Tässä on joku valo. Mä löytin ratastyörä. Ei sitä saa otettua. Sinne pitää varmaan saada tommoista lihaa tulee, niin sit sieltä tulee maulus. Päätitte kiipeä sinne. No. Siihen lihakoukkuun roikkumaan. No, kun ei tästä niinku oikein pysty. Joo. No, mutta sitten pitää tää muuntaista tästä samaan. Tuolla on esimerkiksi laatikoita, mitä voi tehdä. Ja sun nyt joku iltahepiisi. Niin. Niin on kiva mutustaa mun housuja ja kohtaan. Täällä on joku tämmönen. Nyt sieltä lähti lihat liikenteeseen. Sit se voi pysäyttää. Saadaanko tuohon jotenkin jotain lihaa roikkumaan tai jotain? Se menit se sinne toiselle puolelle vai se on täällä puolella? Niin tuolla on laatikko. Onks tossa ovi? Follow me. Mä jatkan tän alueen tutkimista, keksii vähän miten tuo systeemi toimii, mitä meidän pitää tonne lihojen luokse tutustaa. Tää tulee mulle taas vähän ammuksia. Joo, tää ei tiedä hyvää. Mitäs tää nyt niin tää on kuin partsboksi? Tuossa on jo kaikki laittaa. Yks pohjalta. Sitäkö? Mä en kyllä edes koettanut huitoa sitä laitetta. Se näyttää, että siinä olisi niinku joku ympärillä, tiiäksä? Ympärillä? Siis sen niinku... Siellä on se juttu, mikä pitäisi niinku hakee. Niin se näyttää, että siinä olisi niinku joku tyyliin lasi tai... Niin, siinä onkin, mutta on se piikkilainen. Mut kyllä toi vipu nyt liittyy jotenkin tohon. Ehkä se vaan pitää laittaa liikkeelle. No mun pitää pitää sitä pohjassa. Pitääks sun lyödä sitä lihaa tai jotain? Joku hajos. Sä osuit siihen. Pitääks sun lyödä sit sitä... Tää tippuu, kun mä lyön. Okei. Tos kyllä kimaltaa joku, vai onks se vaan joku nappua? Se on joku nappua. No nyt meni ohi. Lihapala ohi. Tulossa. Se sulaa. Mitä hittoa?
Miksei tämän päälle voi kiipeä? Kyllä nyt jotenkin. Mikä tässä nyt on tää juttu? Ei, älä tule alas sieltä! Pystyykö tätäkin lyömään tai? Mä yritän saada se pysäytetty ton lihan palan tohon ton systeemin päälle. Joo. Jos se nyt saisi tiputettua tonne. Toivottavasti sitä ei saa työnnettyä sitä. Jos mä ammun sen sieltä alas. Lisää liha. We have to add more blood. Eiku verta. Man, that lady is sick. No, jos mä vääntelen sitä vipua ja saa ammu. Eiks mä et pysty niinku työntää sinne? Mikähän niiden tota... No tuu vääntelen vipu. Vai. Voi masennus, kun se sinne pallotaan. Miten se nyt voi elää siinä? Eli pitääks tätä pitää pohjasta ja sit kun päästään sen... Ei tarvii päästä, kun painat uudestaan, niin... Sit kun se on sen telineen kohan nyt... Niin... Sit kun se on sen telineen kohan, niin silloin... Okei, joo, sorry. Eli nyt... Sitten pysähtyä tuolla alueella. Losauttaa siitä. Lisää lihaa. Tukutaanko me tohon vereen? Varmaan ei. Vaikka sitä vieläkään siitä? Tappula ei joku. Ui, saatana! Mä iskis! Oh, tuli tommonen... Nyt mä en näe mitään. Älä syö minua! Jos mä koitan juosta vähän kauemmas ja heittää nyt polttoa. Joo joo, mä yritän tulla just sinne koko ajan ja saamaan sua. Ai sit se ei räjähtänyt. Tosi kiva. Varmaan räjähtää, kun menee sillä lailla. Pakko taas kertoa. Ehkä se... Ei kato tota... Kuo märkää. No nyt se varmaan heitit semmosen tiikkoon sinne. No mut... mä rupen räjähtämään. Ei, tää on ihan iso tyyppi. Missä? Tässä mun selän takana. Se on semmonen sokeuttaja. Ei, mutta tarvitaanko me näistä? No, sait sä sen sieltä. Nyt mä sen sain. Nyt me saatiin se maksan pala. Niin, kyllä. Replika. Tos mielestä, että tää pitää saa vaan pois. Se on jostain, eikä se mitään. Vähän kyllä vaikuttaa siltä, että täytyy juosta. Mut minne me juostaan? Tän. Perässä vaan. Siinä on sit tommonen... Niin, tuo. Jaha, vasaraseta. Mihin sä menit? No voi kekkö, kun sä et seuraa. No kun mä hukkasin sut, niin mun on ihan hankala seurata. Sitten seuraa. Nyt mulla on pelästyksiä. Jep. Se joudut pärjää hetken yksin, mulla on täällä tämmösiä isoja setin vastustaa.
Joo, verenvuototauti menossa. Mä en tiedä edes mihin sä menit. Mä oon tulos. Siinä. Mitä jos mä koitetaan ulos täältä? Joo, no sitä mä yritin, mutta sä et koskaan seuraa. No. Mistä pääsee ulos? Varo. Ui saatana! Mä toivon, että mä menen jotenkin jos oikeaan suuntaan, koska mä en näe mitään. Oikeaan suuntaan, mutta sä jäät joku systeemi. Ai niin, siis sä hiilaudut automaattisesti. Se oli äsken ihan punainen, nyt sulla ei mitään. Ai jaa. Aika silleen nice. Mulle ei tule mitään tommoista automaattihiiliä. Onko siellä chatissa jotain uutta? Jokainen ihminen, jolla on ollut arvoinen, tein siitäkin kohta puoli tuntia, kun se on sanottu, että... Jaa, no uutta se oli mulle. Aha, missä? And we all had a blast. Come on. And we all had a blast. Sellaista sitten. Käytiinkö me täällä jo? Joo, käytiin. Tuliko se tänne vai? Mä tulin automaattisesti. Niin siis, että sä et mennyt ole. En. Tai siis mä juoksin kyllä sinne päin, mutta... Mut et avannut oveen. Niin. Musta kyllä näytti siltä, että sä olisit ollut siinä ensin. Tai siis, että mä olisin ollut ensin. No, ei sillä väliä. Vittu on ennen. Sauttamatta tämä viikkoa passittua kun... Vairin reiki. Vittu laulu. Joo, tuossa on capacity, muistaakseni, level 1. Pystyt sä ottaa siitä sen level 1 pois ja pistää sen sen 3? Pystyn, mut mä haluan ottaa tohon 3. Nyt siinä on 14 siinä kun capacity, tää on kuitenkin 12. Niin, saisi tää fokuksen nyt johon. Niin se käy. Pelkästään shotta näin. Shiiiit. Onneks meillä on toi muutin eteen. Nyt mä ymmärrän. Siis se on tää... Tää on periaatteessa tän skatterin tilalle, koska tää vetää tää fokus niinku pienemmälle alueelle. Tai... Sit tulee isompi damage yhteen. Vihullista kohtaa. Joo, tehdään niin. Paljon parempi kuin se toinen. Se toinen levittää vaan sitä enemmän. Mikähän trollololololo toi eskimokikola? Kuitin. No. Mitä siellä on? Siellä ekassa kysyy, että millä systeemiä me pelataan, sitten, että mitä me puhutaan, sitten muutin eteroista, että finish, what is that? Siis se on muutaman ihminen, joka ei oikein tiedä, mikä on siellä. Ei se sen ihminen pitää ole. Miksi olisi tästä pitäisi jotenkin päästä menemään? Mitä? Language, vaan. Menikö se tänne? Vai no, jäikö? Eikö me käyty täällä? En mä tiedä. Minusta pitää tietää. Minkä takia me piti nyt tänne tulla taas? Mitä se patsas muuten teki? Se räjähti. No päästäänkö me sen taakse nyt? Varmaan päästään. Kokeiltiinko meissä? No ei, kun tää yhtäkkiä oli täällä. Mä luulen, että... En mä tiedä. Menikö se tänne? Juoksitko niin, tänne? Mun mielestä mä juoksin tänne, mutta en mä kyllä avannut sitä ovea. Mä vaan yhtäkkiä ilmestyin. Mä juoksin ihan viherisyypäin. No niin. Aa, se on, kato, kun mä juoksen X-pohjassa, niin se ottaa sen, tiedätkö sen? Ah. Okei. Okay. No, mutta se selvittää paljon. Saisinko tohon hyvin? No, blind. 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 Blind.
Aina kuin. Pyssyt. Etanista pyörä. Mä voisin ehkä vielä vaihtaa. Vaihtaa automaattisesti. Hyvä tohon. Minkä sä sait ja mikä sulta lähti? Lähti se utsikkalaisi, mitä meillä muutetaan täällä. Tuliko se tosta ovesta? Tää näyttää just semmoiselta miestä. Täällä voisi olla. Täällä olisi tos olla viimeinen. Tässä on viimeinen. Sä et ole vieläkään ruvennut juopettelemaan viimeinen. Ei. Kyllä mä joskus harvoin. Kuinka puolet viimeinen? Joo, joks valkkari. Ai, sori. Se oli täällä tarpeeksi mahtavia. Sori. Mennäis takas. Ei. Ei mennäkään. Yhtäkkiä ilmeisesti pääsi. Hei, onks yhtään latauspilhaa mulla? No ei tässä mitkään. Mitä mä tein? En mä tein. Latauspilhaa sulla. Niin, mutta... Eiks näyttää nyt miljoonaa yks latauspilhaa? No joo, mut yks on sun pleikkari ohjaimessa niin. Ja niin. No, ota sitä. Mut mikä toi on, joka on tuolla kiinni? No, ota se siellä. Koska se on ollut vissiin koko ajan, että lataa vaikka. Ai vitsi, mun korva kärsii. Ei. Niin se. Niin, ei niin ollutkaan latauspilvot. Mut on siellä latauspilvot. Jos ei muuta, niin tuolla tuolla kulhossa on latauspilvot. Niin. Siellä. Miks mä nyt, miks ei tässä ole kauan? Oi, hie, hie. Tässä on tämmönen lyhyt. Toimii ihan tuolla. Mä niin itse asiassa tässä mun vieressä. Noita alkaa olla ja niinku noita piuhoja aika pirusti. Let's continue. Eskimo. Сегодняшний рабочий день закончен. Отдыхайте. Taas kun meillä tulee joku katto niskaan. Nyt me ei osatakaan enää Venäjä. Ja Ruslan. Miks me tultu täältä? Me tultiinko? Ei me nyt hirveesti voitu tulla täältä. Mä en takaa meni se ihme kovi. Ei taas päätoi. Ilmeisesti ei. Mutta kello on kohta kolme, joten se ihan mahdoton ajatus. Miten tää taas huutaa? Tää nousee jossain vaiheessa takas tonne, toi hola. Miten? En tiiä, mut... Meillä olisi niinku aika tässä nyt juoksenut. Aha. Niin, missä sä oot? No, ainoa reitti, minne pystyy juoksemaan. Mä en pääse siihen, mitä mä näin sitä kuulua. Tai sun pitää tehdä jotain, ei ei saa mua. Mä en voi mitenkään auttaa sua. Oota, käännä jostotaan kiinni. Noin. Pitääks, voiks mä kääntää tää tai jotenkin? Joo, se varmaan sammuttaa tää. Käännäks? Tästä pitää rämpiä. Ja silloin kun aina liikkuu tolleen ees taas. Niin se tarkoittaa, että pitää painua. Onks sul joku vipusi? Mulla on tää portaa pitkaa. Nyt näin. Nyt löytyy yksi taas. Onhan Venäjä BB-tä, vaikka kamerat seuraa Big Brother antaa ohjeita. Joo. Täällä on kyllä aika hurja meno, miksi siellä Venäjän BB-tä olis. Oho, on mun kaverin jalkaa. Mihin mä nyt tarviin tätä? Jaa. Hyvä kysymys. Tähän vaan.
Mitä hittoa? Joku osuu mun. No, jos mä koetan. Älä tuu mun perässä, please. Mitä nyt kannattaa jostain kartta. Onhan täällä on joku liäkki, mä en pysty jeesaa sun. Missä en saa, että mä en näe mä tossa. Tuommoista ötökkää kartta. Mä yritän ampua. Pääsit. Pääsit. Mihinhän mun pitää nyt mennä? Mä voin sanoa jonnekin. Tää, mä löysin jotain tämmösiä suita. Aha, nyt se jäi sinne meni. Okei. Aha, se ei ollut oikee suu. Väärä. Olis varmaan pitänyt tutkia vähän ympäristöä ja heti mennä räpeltään. Ekaan kohtaan, mitä onko mahdollisuus. Ai nyt meillä on vaan joku 2 minuuttia aikaa. 3 minuuttia. Nyt me ollaan jo niinku edempänä kuin mistä me lähdetään. Mitäs on pitkä juttu? Ota se nyt! Missä se mörbius taas menee? Hei, tuolla on tommonen emmeli. Miten nyt tässä? No niin, siinä on hyvä kipeä. Kipeä. Ennen kuin se... Mene! Ei, perkele! No, mä yritän taas tulla ampua sinne. Missähän se emmeli? Tossa mun pään yläpuolella. Tossa noin. Mä en näe sua. No, mut kato mun ruutuu. Mä en näe sua, mä pystyn sillä ampua tossa. No ei ilmeisesti oo tota chatteria jostakin. Mä pukat. Mitä? Mä ei se oo kohdalla. Yes. Mihin mun pitää mennä? Varmaan alas tästä näin. No, täällä on joku kirja. Muu vormar. No knowledge is to risk your life. To move the proper knowledge, however, the answer may not lie before you. No, helvetti. Todella valaisevaa. Niin, eli joku näistä sitten. Mutta tota, mikä niin? Ei toi tee joku. Pitäis meidän kokeilla samaan aikaan nyt? No en mä usko. Nyt tää tyks. Nyt ei tää niinku tää ei oikein selvitä. Mä kokeilen, jos täällä taskulampulla näkyis vaikka jotain merkkejä. Joo, sitä on. Hyvä idea. No se ei oo sinä ainakaan nää merkkejä. Tännekö ei pääse nyt? Mistä se tuli? Mä hyppäsin tuolta ylhäältä. Aa, niin se tipahti. No, kyllä ne varmaan pääsee ehkä eteen. No, pakko kokeilla jo. Testataan toki sitä. En mä nyt oikein ymmärrä kyllä. Veijos. Nautaja. Oliks toi? Tää oli kolmas. Eikä mä otin ensimmäisen vasemmalta, nyt otin kolmannen vasemmalta. Mut mitä jos meidän pitää vääntää niitä samaan aikaan? No voi se niin. Mitä meidän niistä pitää vääntää? Nyt on 4. En mä tiedä. Kyllä siinä joku muu juttu on. No poimi se nyt helvetti sentään! No. Mie. Pääsitkö nyt sitä isoa merkitystä tarkoittaa? Minunkin on pakko vissiin ampua se. Mistä sitten rupeaa kiusaa mua? Vai sit tuo? Missä se nyt menee? En mä siis sanoa. Mä en löydä sitä. Se on tässä mun selän takaa. Niin se kiusaa myös maantia. Joo, tosta kyllä... Musta se nyt käsitellä. Se kuolee. No mut, sit.
kokeillaaks vai tyyliin? No, en mä tiedä. Vastaus oikeesti on tässä. The move over this knowledge is the skill of choosing the proper knowledge, however the end moment lies. Tuohon selventääkin ihan hirveästi. No kokeillaanko vaikka kahta teuvimmaa? Silloin se on takana. Jos se ei ole edessä, niin silloin se on takana. Tuossa niinku... Mistäs lattia asia vai... Mitä sitten? Seinillä jotain. Tässä on jotain nuolia. Niin noin. Oikein. No siis silloinhan se tarkoittaa tätä. Pystyykö mä tekemään samaa aikaa? Mä uskon. Ei niistä ole varmastikaan kuin se yksi mistä täällä. Mitä me ei ole vielä kokeiltu? No siis tokaa ja neljä. No, mä kokeilen tän. No, mä veikkaan, että se on toi neljä. En mä tiedä, mut kokeillaanko niitä vielä neljättä? No mä tiiä. Kai sitä voisit kokeilla. Musta toi vähän kimaltaa. Mut en oo varma. Mä kaikki tuli vähän kimaltaa, niin nyt testaa. Tuo aina mitä testa. Mut tässä on joku muu juttu varmaan. Tee taas kädellä huomasta. Ja sit tulee maailmaa. Ehkä se on sit samaaikaisesti jo. Nyt mä en ymmärrä. Sitä vinkkiäkään siinä. Sitä vinkkiä se on. Hei, otan nyt se loota messiin siitä, kiitos. These girls on fire. Girls. No mulla on vähän heikot mahdollisuudet tota ötökkää vastaan, kun mulla on tosiaan tää pelkkä sorkkarauta. Joo. Ymmärrän. Okei, no tonne ei sit varmaan ihan... Mistä? Joo, tässä oli tämmönen mesta, mihin piti mennä, eli meidän pitää varmaan mennä niiden taakse. No mä en pääse tai jotenkin. Okei, se löysi reikin. Mutta täällä on kyllä... Mä nyt... No siinä näkyy just se, että mikä se on. Se on tää... Niinku toinen sieltä.
vasemmalla. Mm, se. Tää. Nytten taas tänne. Joo, ja mihin sitten? Varmaan tonne ovelle. Tuosta, onks tää avio? Tän tän kerran. En mä voi mennäkään, kun se on juttu. Tän tän kerran. Mä oon tänne. Tai sä katoitkin? Mä ollaan vähän sojottelunut. Mä mennään. Ei ole! Ei ole! Mistä sinä olisit joku? En mä tiedä, siis mä vaan katoin, että tuolta räjähti joku ja että siellä on semmonen rako. Että jos sinne voi niinku mennä. Ja sitten hän pystyy. No niin. Positiivista. Mitä siellä nyt lukee? Ai joo, joo. Laulaskin. Joo. Come on. Let's get out of here. Nää Venäjä BB-talokset on vähän liian vähän alastunut tässä. This is it. The waterway that goes to the tower. The overseer's been watching us every step of the way. But if she thinks we died in that explosion, we gain the element of surprise. We're so close, Moira. I can feel it. We are so close. I can feel it. Tää ei osaa juosta tämän vedessä. Joo, ei. Ei hirveä hyvä. Ai, tästä oli kohtaa sinne. Yleensä toi tehdään vaan silloin, kun ollaan meikäläisen nenäessä. Tai on the girl born in the factory. No. Hirveä pärskä. I should have listened to you. Neil didn't write that message. He couldn't have. Ei pääse. Who are you? What do you want? Put it down. Fuck me. Is he with Tarasave? I not know this thing you are speaking. No bracelet. Why don't you have a bracelet? Do I look like a woman to you? Holy shit. You don't know what's going on? You've got to get out of here before it's too late. Never. I stay my home. Now go away. You people come to our beautiful island and take everything away. Whatever bad things happen. Go die your own way. Okay. Ihan korkeasti. Mä nyt tuli jo kiire. En mä laittanut 152. Tältä oikeastaan puuttuu vielä semmonen pitkän matkan pyssy, jos mä otan sen tapasella kaikki. Mitäs mun ottaa tää pian? Se on ihan metsäys tuntuupi. This one is mine. Stupid dinosaur. I'm so sick of men like him. You mean men like Barry. You say, hey, let's turn left. And he goes right, just so he can feel like he knows better. Oh, shit. Yeah. Let me see. My big brother was like that growing up, too. I fuck up that one time and... I didn't need his help to feel bad. 2/11 emblemit oli tossa.
Joo, eli ilmeisesti ne on chapterikohtaisia. Kyllä. Ilmeisesti. Voisi joskus ihan mielenkiinnosta siikaa, jos jostakin löytyisi, mistä vitusta niitä löytyy. Tai sit vaan pitää pelaa silleen rauhallisemmin yhdestä. Niin. Ja tarkemmin tutkii kaikki. Jos. Ne näyttää heti tikapuilta, mut... Ei niistä pääse. Joka paikkaan pitää sit. Täällä on jossain semmonen... Kuulostaa ihan hörhiläisiä. Niin, mutta meistä ei kuitenkaan näe sitä. Se on vähän semmonen ongelma juttu. Mä kuuntelen kanssa, että hän kuulostaa semmonen. Pääseeköhän täältä ympäri? Ei, mutta täällä on laatikko. Tämä tuli jotenkin hirveän myöhään toi punainen tuohon. No niin. Ei tää kyllä ihan hirveän kauan kestänyt. Tuo on noin heikko. All right. Normaal sama juttu tässä. Tuo kun kiintelee jotain ihmisen. Missähän sä oot? Jossain. Mä en oikeastaan itsekään tässä. No, tää on tämmönen tosi iso rotto. No mitköhän sä tänne... Pari pienempää hekkuu. Toiseen sun... Tässä nyt juoksee sun perään vissiin, koska mä en kiinnosti mennä näin päivästä ollenkaan. No, pääsen ihan hirveän rottoon. Jos mukaan kun näin juokset... Ui saatana! Täällä on näitä lisää. Joo, mä yritän tulla jäsenistä. No, eihän mä ees juoksi. No, jää vaan juoksi. Juoksen. Mä puhuin tälle mun tyypille. Vastasin. Sieltä tulee nyt sit se yksi iso, ota räjähtävä kuulu valmiin. Ei mulla oo. Eikö? Ei. Täällä mä vissiin jo kävin. Se on yksi puoli. Nyt sieltä tulee seuraava. Varo! Näet. Naamaa sottuu. Kumpi suuntima me otetaan? Toi vai tää? Mä en oo käynyt täällä. No, tää hetki kun mä näkisin, mä en tiedä mikä on toi. No sä voit kattokaan. Joo. Täällä mä kävin just näet kiusaamassa. Löytäisinköhän mä täältä jotain? Jänskä? Pääskö tänne? Joo, mitä se oli? Hiihe varmaan itse pääsee kiipeen. Mistähän sä ilmestyy? Pääskö sieltä? Missä se puolustus? Löysitkö jotain kivaa? Sulle panoksena. Mä annoin sulle vahingossa jotain muutakin näköjään. Niin kolmiosta muuten se antaa kans näköjään. Jota. Ja pystyy suoraan. Joo. Okay. Mut täältä ei pääse muualle. Hyvä. Ei, täällä oli vaan se laatikko. Eihän siis tuttaa. Mitä
mikäs tossa? Se on joku patsa, ei ku joku... Hei, täällä on joku tämmönen. Mä en nytkä siitä. Tää varmaan avas koko... ...opaa. Mut me ei menty sinne yhteen suuntaan. Ei, nyt voidaan käydä sieltä, niin mennään tuolla. Kuivaakohan se? Lähteeköhän tästä vedet nyt pois? Ei haittaa sitten, vaan lähtee. No ei. Mulla on seuraava paikki vielä. Mikähän idea tossa oli? Vai löytyis täältä jotain killuttimia täältä edestä ajasta? Meni varmaan sinne alaspäin. Mm. Mut toi kyllä tavallaan niinku loppuu tohon, kun katsoo tuon kartan. Mut katoiko se sinne alaspäin, että siellä ei ole siellä vedestä mitään kiiltävä? Ei ainakaan aikaisemmin ole löytynyt täältä vedestä mitään. Niin, en tiedä, minkä takia tuota vaan voi kaiken pysty avaamaan. Pakkohan siinä on joku juttu ollut. Miksi nyt sit pääsee, mutta ei sit pääse eteenpäin. No mut täällä on vielä yksi paikka, mihin mä ainakin voin heittää sut. Iso. Tässä. Onko jännä, että on sukkahousut on vieläkin suht ehjä? Joo, mutta se on pistetty. No tää pitää taas tiirupoida. Sulle. Ja mä voi... Mä oon tää väärässä kerroksessa. Myöhemmin. Miltä puolelta tätä nyt oikein pitää? Hei, haloo! Can't do this alone. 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 Tietysti jotain tehtiin, niin pitää hyppää, mutta niin pitää vielä hyppää. Täällä on yhtään se iso läski, niin se pitäisi hyppää. Ja hyppää täällä hyppää sua. Eikä hyppäisi. No, tää viimeinen ei jotenkin löydy. Seurataan, seurataan. Niin, että pitää katsoa kartasta, että missä toinen menee. Joo, se niin on ihan totta. Koska kartan pissiin näkee, kun niinku, tota, täällä on tämmönen. Pystynkö mä heittää tää alas täältä? Herttyä. Joo. Mä heitin sen nyt alas. Mitä sä heit? Semmosen häkin. Joo, no me päästään sit, me tiedän mihin päästään siitä. Mä vielä sojottelen nyt, jos täällä olisi jotain. Sojottelen. Tuuppa alas nyt. Minkäs jos sää on? Lampu vai? Missä sun on se häkki? Johonkin tähän mä sen heitin. No. Hei tässä. Vai eikö se pysty? No. Nyt ei ainakaan. No, menee se. En mä tiedä, mistä se heittis? Neljästä. Mistä?
Neljästä. Ei ainakaan mulla saa sitä nähdä tässä. Mikäs sitten, jos nyt kokeillaan täältä reunasta? Niin, jos se pitää jostain siitä välistä. Väli. Pystyykö se siitä tekemään? Mutta tää ei jotenkin mene tohon tarpeeksi reunalle. Huomasin tässä samaa. No pakkohan tässä nyt on joku juttu olla. No kun tonne pitäis päästä tonne toiselle puolelle, siellä on jotain. Mä ajattelin, että se voisi heittää tohon tähän näin, koska tästä ei muuten mä pysty heittää sun. Mut kun tätä ei pystynyt tota... Ei kun, niin kun... kun mähän pääsen sinne ylös kans tolle. Jätä siihen ihan reunalle sinne. Ja... Onks siellä mulle jotain tekemistä siellä ylhäällä? Ei siellä kyllä musta ollu, mut... Ehkä se on sit vaan tarkoitettu silleen, että mä olisin päässyt, kun mä olisin ihan kaatunut pois. Ei tää kyllä oo mulla mitään. Mut jee, mäkin pääsin tänne, jee. Ei mä nyt oikee, miksi tää on... Ei sitä voi heittää tänne, mutta miten tolle niin. Toiselle puolelle pääsee tänne? Saatko se nyt joku kiikkamattu? Koska se pitäis, tästä pitäis pystyä kiipeessä. Niin sä et pysty mitenkään ottaa sitä tyyliä tästä vastaan tai mitään. Niin ois. Se on vaan äksää kiiva. Jos mä painan äksää nyt, niin sit se kiivee jotain. Onko tossa ei ku... Sit täälläkin oli jotain nyt. Tää on mun pistoolin panokset sinne. Ei tää niinku silleen lapimasti kaikesta päälle. No mä oikein... Oikeesti... Aha. Sorry. Tuli. No, sori, ihan maistuu. Ei, no siihen suuntaan mä olin tullut sitä tapauksesta. Joku juttu tästä täytyis olla. Mut tuolla on yksi ovi. Tässä. Voi olla, että me saadaan täältä vedet pois, niin sitten me saadaan tuota käytettyä. Mutta ei enää sitä. Mikä ovi missä? Täällä. Ei tarvi soittaa rautaa. Minäpä murtomuijana tulen sitten. Murtomus. No ei voi sanoa, että murtomies. Joo, se on ihan totta. Varsinainen murtomuija. Ei niitä ole kuin pari vielä. Mä kyllä maailman tehottomin murtomuija. Joo, ei ihan hirveästi paha overi vissiin. No ei vissiin joo. Menitkös? Ei siinä ollut. Mun katsot, että siinä on vielä yksi. Se on tossa kiinnitellyt jotoituksessa. Mä oon nyt ainakin yhden tommosen... Sä väänsit yhden semmosen vipstaakin, mä väänsin yhden vipstaakin. Mä veikkaan, että niitä väännellään tarpeeksi. Sit tota, jossain vaiheessa tota... Mulla on jostain syystä sulle kutei. Exploding. Firebomb. No niin. Toi. Nyt fire. No niin, ja toikin mun piti kombainaa tommosen kanssa. Otappa ne kudit. Kohta. Ja sit... Saas ne ensin kombainaa. Haluuks sä näet putelee? No, mulla mahtuu vaan yksi. Mä otan nyt panoksiin. Niin jostain nyt tulee joku, mä menen ylös. Miten mitä mä teen sen? Näyttää vähän suklaara sieltä se. Heitä niin nyt juoksee tämmönen. Mä heitin sulle nyt tota... ...pannokset. No on hyvä. Varmi, että tolta ei voi tuota nuijaa missä. Sitä ollaan itse omasta, vastuussa omasta kulkemisesta. Ja nyt mä heitin vahingossa sulle jotain. Tumman voisin ottaa. Mikä tää on? Okay. Miksi sulla on kaksi erikseen? No. Kolme. Pystyykö ne kombainaan toisiin? En mä tiedä. Ne on homopettereitä. Sen pystyy siihen viinaan. Tuohon. Tai tuohon. Tai. Okay. Saaks, jos mä heitän tän sulle, niin se menee sen tää samaan tasoon.
Onko teillä jotain muuta, mitä on niinku useampi? Floatit ei mene niinku samaan tasaiset ennenkään. Ihminen. No mikä se itselleen menee? Mitäs? Tulla, mitä? Neljäs? Täällä on näitä paisekavereita. Mä yritän tehdä inventaaria täällä, jos menee paisekavereiden leikki. Niitä onkin aika paljon. Tota, tuolla on joku nappula. Eikö mä painaa no, sitä? Mä en tiedä missä sä näet. Ei ehkä kannata vielä mennä, kun mulla ei mitään aavistusta minnekin asti sä terveen mennä. Mä täällä. Tulla jeesailla kyllä. Pääsis niinku silleen osallistua tähän. Ei tarvii yksinään taistella. Mitä mennä niinku alas sinne no, ja... Mut... Se on vissiin tsiikasta nää kaikki. Kyllä mä olevinaan, mutta... No painella sit. Mut täällä on näitä paiseita. No mut nyt mä näen sit. No niin mä näen. Aha. Just. Missä sä näet nyt pääsee? Tässä. No, näin, näitä. Oi niin, joku ne tosiaan räjähtää. Sitten mä oon ohi sen kotona. Suoraan naamalla. Ei paska. Kiitos. Rehmä. Mitenkäs tonne nyt sitten päästäs? Mentäs. Mä tiedän, mut tuolla on tämmönen iso puhe. Takossa tätä on vähän kauempaa niin kuin tossa ihan vieras. Oliko se? Ei. No nyt se kyllä kuolla. Nyt tuli sääntöä. Kuoliko se vieläkään? Ei. No niin, mitä? Ei tää yks herää täällä henkii. Ei herää. Heräspä. Niin, no heräs jo, mut mä tapoin se sit semmonen. Mä nyt losautan tonkin tosta. Hei, miks sä hyppäsit mun... Kuka hyppäs mun selkää? Mä voin tulla kattoo, jos täällä on jotain, mitä mä voin huiskii kuoliaaks. Joo, siinä on semmonen... semmonen. Joku hyppäs mun niskaan. No se oli varmaan toi just, jonka sä tapoit. Ei täällä kuin pääse mihinkään. Niin, meidän piti vissiin jotain tehdä tuolla. Sä teit sille jotain. Siis tää on niinku laskeutuu alas. Ja... Mikä laskee? Tämä. Oot se mukaan yksi? No, musta se oli se, mut en oo varma. Eiku, joo, nyt me päästään tästä. Totta. Olet oikeassa. Empty bottle. Nyt pääsee empty bottlella kokea taas jonkun. Exploding? Vai? Give me some booze! Exploding? Tuliks sitä murtamuja? Kyllä. No niin, nyt me annan taas sen vähän enemmän tilaa täällä. Saaks tää hyppää? Exploding? Mihin sinä mennään? Mihin me ollaan matkailla? Nyt selvästi jotain. Tää on hirveen tutulta tää myös tähän kun muuta saavutetaan. Nää on vaan saman näköisiä. Lissu, lissu, vai lissu, lissu, lissu. Mitä se pitäis sanoa? Sen takia sä oot vaihtanut sen pois just. Ei kun vaihdan sen lissu oikeastaan pois sen takia kun yläasteella oli joku kauhea ongelma, kun siinä oli se äksä, niin sitten kun liksu menee lapsulle, piti aina huudella ja no, muuta mukavaa, niin en sitten enää jaksanut, niin sitten olin vaan linja, tänne menee enää. Mä sullakin näkyy kyllä ne jäljet nyt. No mä näen kyllä jäljen jälkeen. No, mä ainakin näin ne siinä sun ruudussa. Niin silloin, kun sä sohotat sillä niin lampulla, joo, kyllä. Siinä on niinku vinkki meille, että onks tossa jotain? Niin, niin. Koluttiinks me sen nyt läpi vielä niinku? No mä nyt just koluun tätä. Olisiko mun pitänyt tulla sojottelee? En mä joskus.
Se on jottelu, kun se on jottelu. Tää vaan näyttää just sitten, että tää jossakin ehdellä, mitä saa nyt kuulua. Green herppi. Aika pieneen kasaan mennyt herppi. Semmonen pieni pilke vaan. Tänne pysää mennä. Mä yritän tsiikaa, että onks täällä jossain jotain sinistä. Tästä aamu kukku täällä jossain sinne paikka. Mut ei oo. Tässä on jotain punaista. Joo. Toi noin. Katsotaas lähteeks se. Toi noin. Mitä sä? Ruby. Mitä sä teit? Mammas. Eli siis noi on saattanut olla aikaisemminkin, mitä me ollaan nähty, niin punaisia läiskiä. Niin no, siis kyllä. Kyllä. Jaha, meillä on seuraa. On. Ja siitä päätellä, että tuli checkpointti, niin kohta tapahtuu jotain. Tuliko semmonen? No, ainakin tonne tuli semmonen. Vihreä kaski. Missä sä menet? No, menikö sä alas? Selän. Mä nyt teen niitä pyyhkeet, koska meillä on nyt pyyhkeet kerrosta. Mä olisin taas lisää viinaa. Tuntaa ei mielestä meillä on näitä kuin mitään. No kun tos niinku ois jotain, mutta se on vähän heijastus. Mä en uskoa mennä tuonne vielä. Mennäpä naisuudella. Nyt sulla on pari Ei. Mitä? Miten mä annoin sulle? Miten niin? Mä annoin sen pyyhkeen mulle. Niin sun piti kombainaa, mutta sä annoitko sen mulle? Ei, kyllä mä kombainasin ne, mutta mä hävisin. Ehkä sä joit, söit ne. Mä tein kaksi niitä, nyt niitä on nää yksi. Onks yksi sun kädessä jotenkin ja toinen on inventaarissa. En ois se sanno. Ei kyllä. No eikö niin, mä teen näitä, mä teen nyt pulloja, mä teen näitä. Mitä mä oikein ajan? En tiiä, mut tää on kupli jossain. Monta noita on? Lukeeks tässä 6? Joo. Okei, mä heitän 3 noista. Siis mitä ne on? Onks ne niitä naamapyyhkeitä? No niit, just niit. Ei tuu väärinpäin. Mä heitän 3 sulle, nyt molemmilla on 3 niitä naamapyyhkeitä. Tuolla on viinaa. Tässä nyt päästään. Missähän sä oot nyt jonnekin? Sä menit vissiin aika paljon eteenpäin. Mä tulin tutkii tätä allasta. Niin sä oot siellä alhaalla vasta. Good right. Täällä on kyllä epäilyttävästi tollain kuuluu tommoista kupla-ääntä. Blub, blub, blub. Blub, blub, blub. Kala, kala, kala. Saiko sä haettua viinaksi? Ei, kun se on tuolla ylhäällä. Sinne pitää kipitellä jostain, missä ne portaat. Minä tuon ton putken päällä. Miten hän tonne pääsi? Tosta, tonne. Selma. Aha, okei. Nyt ne sit heräs. Me. Mä yritän. Tai hiipu. Toki se ei varmaan liiku, kun kiipeä tänne ylös. No niin, mä tipuin alas. Niin mäkin. Joku seuraa mua täällä vedessä. Joo. Tuu takaisin sinne. Mä vaan muskelen nyt juoksukaa. Mä hukkasin portaat. Joo, nää kuplat kuulostaa just siltä, että siellä joku vähän pulputtelee. Siinä vähän pikkuset kaasuvaivoja. Niin sitten syntyy sitten näitä
Miten? Mä en osaa yhtään juosta kyllä tässä. Tossa on sit semmonen mätäpaiset tyyppi. Missä? Tässä mun jaloissa. Ja sit heti seuraavaa tässä. No niin just. Millä sä niistä pääsit eroon? En mä tiedä, mä vaan juoksin niitä yli. No just. Niin kun mä juoksin niitä yli, niin mä, ne räjähtää. Tosta saa pitäkettyä tollasen, ettei tarvi. Mut miten ton saa? Henki Hotler. Mä täältä. Gumbine, mitäs sulla oli tää? Sulla on tää Explosion. Nyt sulla on kaikki taas täynnä. Jos sä haluat jotain heitellä, niin... Osaatko sä nyt mennä sinne? Mä en voi ottaa tätä. No heitä mulla jotain tavaraa. Mä just annan sulle ihan pullo, et sä tulee täällä. Puolustaa tuli paljon. Nytkö sä sit otit sen? No mä otin sen. Meneekö tää rikki, jos mä kävelen tän päällä? Ei. Ei. Oho. Tipuinkohan mä? Ei mitään aavistusta itsestään. Hei, mikä se nyt on se naamarätti? Se on... Ei se kyllä. Ai, täällä on tämmönen iso... Voi paska. Hei. Mitä te tarvitsee tarkoituksen? Ei se oo tää! Mikä no, tää on naamara? Hyvä. Katso nyt. Mä jotenkin vissiin sain samalla vahingossa samassa naamaratista, koska minäkin selvisin tuossa. Okei. Otetaan järeemmät pyssyt käyttöön. No ei muuten kosahat tuolla vedessä, vai onks nää niitä ihme huijausjuttuja? Mitkä? Nää, mikä mulla on nyt. Joo, ne on niitä. Mitä ne on? Joo, mä ajattelin sille. Myös sen kohdalla, mitä se lukee. Exploding bottle. No, ei ne varmaan sit räjähdä vedessä. Menin kattomaan. Tässä on kiitoksi tippaa. Mistä se kiipesi takaisin ylös? En mä tiedä. Sä et vissiin tippunut. En mä vissiin sit tippunut, joo. Joopa joo. Tuliks mä nyt vaan takaisin sinne, mistä mä tulin? Missä sä oot? No just vasta tulossa, kun mä pysyin sen. Tai mä itseasiassa hyppäsin sieltä alas, koska oli vähän paniikki. Ehkä ne tikkaat oli sitä varten, että sieltä edes pääsee niin kuin joo, mä siis tiputin mä sitä. Totesin, että se on hyvä, että täällä on tällaista, ettei tarvitse koko matkaa juoksemaan takaisin. No olisiko täällä nyt sitten joku vipstää, tai joku muu. Miksi me olemme kiipeämässä tänne? Päästään me oikeesti pois. Mitähän niillä oli tekoa niillä yksillä? Sitten siellä oli se yksi mesta, mihin me ei päästy ollenkaan. Se portti, joka aukesi niin toiseen porttiin ja sitten se niinku, eihän Mattikaan ajattunut siitä. Niin, mikä idea niillä oli? Oikein suuri. Ei se ollutkaan semmonen piiripoika. Ei jumoria. Tästä vissiin päästään taas eteenpäin. Mutta ei enää taakse. No, mennäänkö me? Mennään. Points of no joo, no se vaatii sen housuttomuuden, että niistä mätäpaiseista pääsee ohi. Sieltä kun ne varmaan jäät siihen. Niin totta. Ne on ihan innoissaan mätäpaisena. Ei kannata siitä rupea räjähtelemään. Täytyy ottaa itekin housut pois. Ihan tosiaan. Panoksia enää taas. Niissä asukiteissä ei vissiin tainnut olla on pänttiä. Tai semmoista toimintaa. Sitten sieltä löytyisi ne 80-luvun hirvitys. Tää on meidän kapoit. Mä kävelen tuohon toiseen suuntaan.
noit pystyy siirtää jotenkin, mutta mä en koskenut vielä. Näyttää oikeastaan juuri mitään. Sanoksi. Tyhjä kulla. Mä sain just alkoholia. Firebomb. Toinen tyhjä. Exploding fire. No ehkä mä en mennä paljon eteen. Nyt se on sulla. Nyt on sulla. Nyt sulla on taas kaikki täynnä. Mitäs mä nykäsin sen pois? Otas sulta kudis. Kyllä. Sulit kudit. Dip. Mä olen kai kaukeviin. Mitä rupeat kuviemään? Kuviemään sun tavaraa. Aika hyvä, kun toi tulee aina yllätyksenä toi yhtäkkiä. No, mitäs täällä? Aksa. Niille pystyy jotain tekemään. Mä nyt tein vahingossa jotain. Täällä oli muutama muukin, jolle pystyi tekemään. Nyt se ei enää tule siihen. Mikä se oli, mitä se kokeili? Mut se, teekö sä jotain? Joo. No pystyy ainakin kaikille tekemään jotain. Paitsi tälle. Kaikilla muille voi tehdä jotain. Mitä tälle tapahtuu? En tiedä, tapahtuuko siinä mitään. Joku ääni siitä. Joo, mutta se tapahtuuko se niinku tällä. Vai jonnekin muualla. Mitä vaan lukee toi teksti varmaan tästä olkasta ja pohtiittais uudistavasta. Ja täällä on lähestulkoon kaikki pystyminen. Mä pystyy tekemään jotain. Mistä sä nyt luot? Onks tää nyt se tolppa? Tää on se iso tolppa. Hyvätpä ajatuksia oikein messassa. No mä yritän tässä kovasti, mutta mä ettei jotenkin sisäistä. Jostain sacrificeista tää nyt puhuu, mut en sit tiiä. Mä luulen, että se on tää lappu, jossa on ne ohjeet. Tää sanoo jotain, että pitää laittaa järjestykseen. Koska tässä on jotkut niinku ohjeet.
kuot pydesti, tuoks kolaa? Kormis. Mitä varten? Kuulokkeja. On tämmöiset hörikset, niin se rupeaa vähän hirveeltä tuonne korviin. Katsoo, mitä lukee. Ah, miettelin, että niinku, vieläks sä jotain halusit? Ja rupeaa tavallaan tuonne ulos. Mä en ainakaan noille muille pystynyt tota... Juvistu, noutu, truutis. Truutis! Where your allegiance in order? Tuolla oli yksi semmonen rikkinen hautakivi, ja sitä pystyi ramppaa niinku monta kertaa. Sitten. The first is their oldest tools. So we will come make the... Mitä meinaa visage? Se on sitten. Mä joudun nyt katsoa sanat. Kasvot, ulkonäkö. Joo. Niin kuin se on jotenkin väärää suuntaa. Jotain. Koska niin kuin naama tavallaan tänne taaksepäin. Niin kuin tossa on jotain just. Kolmannessa olisi sitten. Niin kuin niitä kuulostaa. But one road behind. Ollaanko me nyt sit loppuilta jumis tässä? Tämmössä joku kasvanut. Eli sit yhden puhuttu, se yks pieni, se rikkinäinen, se on neljäs. Ja... Tämä on joku kolmen päässä. Ja kolmas on kolmen päässä neljästä. Sivuttain, mutta yhden rivin takana. Yksi rivi sen neljännen takana, eli sen puolikkaan takana. Ensimmäinen, sä voit mennä juoksentelemaan etsiä, että löytyykö se joku sillä valolla, missä näkyy, mutta se on tavallaan se pää, sen yläosa on tullut väärinpäin. Mä koitin chiivailla, mutta... On niissä, kun katsot noit mun puolesta, niin siellä on niinku... Siinä on jotain tähtiä, mutta ei mun mielestä näis niinku... Onks niinku joku väärää suuntaa sitä? Ihan kuin tässä olisi niinku jonkun pää, tiedätkö, tavallaan tolleen. Tos kohtaan. Onko siellä joku niinku, mitä osoittaa eri suuntaan? Mä just koitan sinne myös siikaa. Mä menen rivi kerrallaan nää tarkkailemaan. Tästä nyt ei vaikuta siltä, että toi olisi mitenkään niin.
Joo, kun näitä on aika hemmetin monta riviä. Kun ne alkaa, kato täältä. Mutta ei näille kaikille voi tehdä. Tuolle voi. Kyllä näillä näköjään siis voikin. Se pitää vaan löytää ne neljä. Tiedään, jos on neljännen ja sitten pystyy laskemaan sen kolmannen paikan. Eli toisen pitäisi melkein niin kuin olla siellä välillä. Tää on väärtepäin. Tää on kääntynyt. No se on se eka. Voiko sen kääntää? Mene sinne keskelle. Mä nyt painoin sitä. Okei, okay, mikä oli kakkonen? En mä tiedä. Mä en muista enää kakkosen vihjettä. No kipitä sinne paperiin. Missä se? Se on siellä. Missä? Siellä nyt on mennyt. Tai ihan päätyy. No, siinä pöydään vasemmin. Sitten on... Eikö se oli kakkonen oli toi? You were foolish oli ykkönen, eli ei ole semmoinen, missä ei ole hautaa. Puuttuuks täältä jostain? Se on tää. Tää on ykkönen. Painos. Joo. Joo, ja sitten se on kakkonen se, joka oli väärinpäin. Tämä. Joo. Joo. Ja sitten kolmas on se, joka on neljännen. Mitä? Ei, toi tulee tää. Niin viimeinen. Tää on se viimeinen, tästä puuttuu pää. Ja siitä kolme, eli tää. Ja yksi taaksepäin, eli tämä. Paistat kukkan. Sammuks ne muut? Joo, totta kai ne sammuks. Mitä aika? Toi on pakko olla se kolmas. Onko se sitten ihan tänne asti? Ja sitten siitä yksi taaksepäin, eli tämä. Ei. Nyt mä hukkasin jo sen. Se oli niin kuin neljännen naapurissa kolmen päässä. 1, 2, 3. Onko se sitten toi tuo? No. Ei. Tai mun ne lukee. Mikä toi oli? The third, you shall neighbor the fourth by three. Mä en ihan ymmärrä tota. But one row behind. No mä ymmärtäisin sen silleen, että se olisi niinku vieressä, kolmen päässä niinku vierestä. Mut sit kuitenkin yhden rivin niinku takana. Niin, mut kumpaa suuntaan se sit on? Koska tässä on tavallaan niinku kaksi vierettä. Niin, mutta siis sen tietää, että kun tämä neljäs on täällä reunassa, niin se ei voi mennä muuta kuin tähän suuntaan. Tai katsoa, tämä on kolmas. Mutta eikö kokeilla sitä jo? Joo, mutta onko kolme siinä välissä, eli sit se olisi tämä. Ja mä kokeilin tota, niin onko se sitten oikeasti tämä? Ei. No, onko mä nyt kaukana? Onko täällä joku muu, mistä puuttuu pää? Mun mielestä näissä muissa ei ollut mitään poikkeavaa. Mm. Toi on semmonen, mitä mä en nyt oikein ymmärrä. Mä voidaan ihan reumalla kaikkia kokeilla, että joo voidaan. Valkaa mahdollisuudet olla. Ei tolla. Joo, ei ehkä. Tolla on parempi tähän. No niin, Ron ei iski yhtäkkiä. Mutta siis... Täh. Behind. Ikään kuin se kuitenkin tarkoittaa sitä. Mutta että onko se... En ymmärrä. Ei ole mitään se suoraan. Sitten on pakko olla se viimeinen. Mitäs tässä? Niin tästä luvaa teksti. Samba. Mitähän se voisi tarkoittaa?
se tossa laittuu? Kuulostaa hörhiläiseltä. Niin kuulostaa. Mut onko se vaan se lamppu? Tai se on sit se. Pystytkö sä ampua sen? En pysty. Ei muuta toi. Tää. Tota. Ehkä mä haluan teille kertoa. No, tässä on mitään muuta kuin kolmonen nyt on sellainen mysteeri. Tää keino. Se vissiin tutkittaa näitä kaikki alueet. Siis mä en, se jatkuu ihan sika pitkälle sinne jonnekin. Mä en viittinyt mennä silleen loppuun asti, koska mä en tiedä, että jos sieltä tulee jotain ökkiäisiä. Joo, vatsat tulee. Mä niin piti lukea. Siis miten tää nyt voisi ymmärtää? Ei mitenkään. Miks meidän striimin tuijottajilla on keneltään mitään vinkkiä, että miten tää käsittäis? Siis mä olisin ihan hukassa, jos mä pelaisin näitä pelejä yksin. Niin minäkin. Kato nyt tota. Siellä pääs kato taas tuijottele. Pitäisikö silleen avaa vähän enemmän verhoja, että pääsee kolmas. What one row behind? Mennäänkö toi kolmen päässä neljännestä naapurista? No, mikä se sit siltikään on? Mennäänkö se kolmen päässä neljännestä? Tää on se neljäs. No, mutta eikö me kokeiltu niinku one row behind? Niin. Niin, eikö se ois sit niinku... Niinku yks, kaks, kolme, tää. Mut niinku... Tää. Tää tässä. No mun mielestä mä kokeilin tätä. Mä en oo kokeillut. Mitähän tossa tapahtui? En mä tiedä. Katsotaan. Ei varmaan mitään hirveä. Kuulostaa pahalta. No toi aukes. Siellä on siellä oikealla. Siellä on, mä en tiedä, mutta tuolla on tyytty. Käydäänkö siikaa tähän mesta? Vai? Käydäks mitä täällä? Varmaan, että siellä on joku. No. Joku muumio tos on. Mikäs syy? Tosi kiva, että sä saat näitä jytkyjä. Tää oli ihan hyvä löytö. Sinneltää! Mitäks tää mitään? Herääköhän tää muumio henkii? Se on kyllä köytetty. Mä kokeilin, mä varmaan kokeilin päälää siitä. Vielä. Lopuksi yks hautaus, mä oon sun luolla. Joo. No, sitten ei muuta kuin eteenpäin. No ei tule sitä parkkisiin tähän. Mikähän taas toi käyttää samaa panoa? No, onks mulla on joku... Pullo. Mut mä en voi ottaa sinne. Mä en ottaa sinne, täytyy ottaa silti. Harpakkeen. Exploding, onks mä vähän syy. Nyt pitäis sulla, sulla kolme räjähtävää ja yksi tuli ja... Yeah. Meillä on kyllä niin paljon taas tavaraa, että tästä täytyy tulla aika eettinen taistelu. Se tulee soleen se ihmis silmä mun amuja kotiin. Pakko tulla todella eettinen taistelu. Mun muuta mitään järkeä tässä panosten keräämisessä. Niin tämmösi vihreät lankkuu hirveästi.